tämmönen kahvin loppu. Ja mä haluan teille kertoa tuosta tarinaa, tuosta maaseudun rivitalosta, minkä mä vuokrasin asunnoksi rivitalosta. Sähkölämmitys, tiilitalo ja oma sauna ja autokatos ja pyöräkellari. Tuommoinen, miksi niitä rivitalon pyörävarasto, mihin saa kaikki auton sen kanssa ja noin polkupyörän rukkojen taakse. Sen pihalla autokatos jopa. Ja mä olin samalla vuokraa 2 vuotta. Yeah.
ja mä saan kuitin panttipulloista. Ja mä jään pyörällä Turkuun, kunnes mä menen kotiin nukkumaan. Et mä en asunut Turussa sit enää, vaan mä asuin täällä maalla. Ja sitten mä muutin kaupunkiin. Mä oon asunut niinku vuokralla työttömänä. Ja sitten mä oon laskuja yrittänyt maksaa. Ja sit mä oon asunut yksinään. Ja mä olin sitten tässä rivintalossa maalla, niin mä olen siitä niinku 2 vuotta vuokraa pystynyt maksamaan. Ja sinne hankkisin enemmän niinku polkupyöriä, koska niitä uutena saa ostaa ja rakentaa. Ja mä pyöräilin Turussa tosi paljon ja löysin nämä lasiroskikset Turussa. Ja mulla oli tietysti sitä autoa, joka on käytetty, ja polkupyörä, joka on sitä varten tehty. Ja sitten kun mä nyt oon tässä täällä, niin en mä nyt sinne kuollut, ettei siellä kukaan nyt tuu ihmisten kimppuun. Jos joku valehtelee, että siellä tapetaan jotakin, niin kyllä siellä saa mitä hyvänsä tehdä yöllä. Ei siellä kukaan kimppuun oo käynyt. Se on Turku. Ja mä sitten kirjoitin tähän paperille seuraavalle sivulle, että kun tämä tarina nyt jatkuu siitä, että siellä on joskus ollut sitten terve, että on jaksanut siellä pyöräillä siellä yölläkin ja näin ja autoilla sen, niin mä kirjoitin sitten tässä kaikessa, mitä työttömänä tein ensin, niin mun selkäni rasittui ja jouduin sitten kipeänä, tosi kipeäksi tulin ja lepäämään, ensimmäiseksi lepäämään, kun en muuta sitten keksinyt. Ja siinä piti paikoilla sitten yrittää olla selkäkipujen kanssa paikoilla lepäämässä ja mä lopulta pääsin lääkäriin ja jouduin jopa sitten sairaalaan tutkimuksiin täällä Salon kaupungissa. Sitten ampunnan siellä mennä lääkäriin ensin, kun en kotona enää päässyt kipeänä mihinkään, niin ampunnan se vei mut Helsinkiin lääkäriin ja kuvattiin tämä selkä. Lääkäri osasi heti kuvata sen laitteella sairaalasta Helsingissä ja diagnoosi oli siellä heti hänen lääkärin kirurgidiagnoosi ja palautti ampunnan sitten tänne kotiin rivitaloon tänne maaseudulle. Salon viereen tänne maalle ja lopulta tässä Salon kaupungissa on sairaala, niin sieltä keväällä se kirurgi tutki tämän Helsingin lääkäri diagnoosikelpas, että leikataan se selkä tähän leikkaaseen ja nukutuslääkäri vie sinne leikkaussaliin ja silloin niin sitten mennyt, mä olin 30-vuotias ollut siinä. Ja mutta lähinnä olin 30-vuotias ja jalkaani se teli iskias kipusääreen. Ja selkä oli sitten koko ajan kipeä. Ilmeisesti ollaan selkä. Ja nyt sitten tämä tauti alkoi niin kuin 2000 oikeasti elokuussa. Kun mä vaihdon autoon tuommoisen käytettyyn Turusta, ostin käytetyn talpotin, muistan sen talpottiin. Ja sitten meni niin kuin tuonne kevääseen vuonna 2001 kevät Salosairaalassa.
Salossa sairaana kysyä niitä papereita Helsingistä. Ja mä olin sitten odottamassa, että he saa ne paperit sinne sairaalaan, mitä he päättää tehdä. Ja mua palloteltiin täällä kotiin ambulanssit edestä kanssa, missä mun paikka nyt on. Ja sitten kun mä olin yksin siellä rivitalossa, niin siellä maalla. Ei se suju sitten kipeänä siellä.